Iltapäivällä meillä olisi haasteena nyt tunnistaa se, että mitä näistä, mitä on kuultu ja mitä tietysti teillä muutenkin on mielessä, mikä siinä olisi semmoisia, mitkä siinä olisi semmoisia keskeisiä teemoja, vähän niin kuin evästämään sitä, että mikä on viisasta tässä LAPE-asian edistämisessä siellä kunnissa ja tietenkin myös maakunnissa. Ja me ajateltiin niin kuin sellaista tapaa tässä, että aina tuommoisen paussin jälkeen on hyvä vähän käynnistää moottoreita, niin olisi niin, että sä kukin teistä kääntyy sen vieruskaverinsa puoleen pieni porina hetki, jossa sinä sanot niin kuin vieruskaverilles, mitä sä oot kuullut semmoisena tärkeänä asiana. Ihan siitä vinkkelistä, mistä sä työtäs teet ja kuuntelet tätä, niin nämä on ne 3-4 asiaa, jotka sä oot tässä kuullut, että nämä on tärkeitä, jos tätä toimintaa viedään eteenpäin. Ja vieruskaveri herkällä korvalla kuuntelee ja sitten kaveri sanoo sulle, että joo, noi on ne samat, mutta sit mä oon kuullut tässä tämmöstä ja tämmöstä. Elikkä pieni tämmönen moottorien lämmitys porina, jonka jälkeen mä rupeen täältä Timon kanssa niin kuin avaamaan teille sieltä räpylää pystyyn vaan, niin me poimitaan sitten tänne niitä, mitä te olette siinä keskustellut. Elikkä me täällä Timon kanssa kuunnellaan herkällä korvalla, että mitä te olette tunnistanut täältä. Jonka jälkeen me Timon kanssa tässä pohditaan, että mitäs me tästä kuultiin. Onko tässä semmoinen rajallinen määrä teemoja, jotka on tärkeitä. Ja vielä sitten niin kuin haasteena, että me saataisiin sinne sitä konkretiaa, että me ei niin kuin täältä lähdetä kotiin niin kuin sillä, että lisätään niin kuin poikkihallinnollisuutta ja lapsilähtöisyyttä ja rakennemuutosta ja tiedottamista. Että ei ihan näillä lähdetä, vaan että jos se on rakennemuutosta tai tiedottamista tai lapsilähtöisyyttä, niin mitä se niin kuin esimerkiksi käytännössä on? Onko täältä saatu jotain? Tällä pikkusen evästettäisiin tätä. Eli seuraavaksi käännyt vieruskumppanisi puoleen. Saa siinä olla 3 siinä ryhmässä, jos se niin menee. Mutta kukin vuorollaan sanoo, mitä sinä olet kuullut omasta vinkkelistäsi tärkeetä. Että nämä on ne asiat, mitkä sun mielestä on LAPE-toiminnan edistämisessä tärkeitä. No niin, parhaat jututhan on ne kesken jääneet, eli varmaan siinä pikkusen moottorit lähti käyntiin ja tehdään sillä tavalla, että aina kun sanot jotain, käytät puheenvuoron, niin esittäydy ja sano, niin kuin mikä sun tulokulmas tähän LAPE-juttuun on, että me ymmärretään, että ootko sä jossakin koordinaattori vai asiantuntija vai kokemusasiantuntija vai mikä vinkkeli sulla on tähän asiaan, niin pikkusen ymmärretään, että mitä eri äänet sanoo, mutta erilaista porinaa siellä kuului ainakin, että kuka haluaa kertoa, mitä sinä tai mitä te siinä porukalla, mitä teemoja teillä tuli mieleen? Kuka haluaa avata peli? No täältä. Sopiiko, jos mä vien tänne? Joo, ole hyvä. No meille tuli tuossa mieleen se oikea haaste, mikä on siinä, että jos vaikka katsotaan näitä päiväkodin lapsia tässä, jos ne ottaa kuvia ja tekee jotakin, niin hehän eivät ole siellä päiväkodissa enää sitten, kun ne uudistukset on tehty. Eli lapsille ja nuorille ja samoin niin kuin yläkoulussa tai muualla, niin aika nopeasti
vaihtuu se porukka ja sitten kaikki vähän isommat asiat aina vie aikansa, niin sitten helposti jää semmoinen olo, että ei ole paljonkaan tapahtunut, että miten luota sellaista toimintakulttuuria, missä sitten tehdään näkyväksi, että kun toiset lapset on ollut mukana, niin on saatu tällaista ja mitä te jätätte perinnöksi sitten seuraaville sukupolville, että tavallaan kuitenkin, että sekin on merkityksellistä, että miten viedään maailmaa eteenpäin ja seuraaville, että ei jäisi näkymättömäksi se lapsen työ sen aikaperspektiivin takia. Niin, eli vähän niin kuin tämä, mitä Eerokin tuossa totesi, että jos kysytään, että mitä pitäisi muuttaa, niin sitten pitäisi jotenkin niin kuin saada joku kokemus siitä, että joku on muuttunut, ettei se riitä se, että se tulee sitten sieltä. Mutta näähän on tietysti hyvin erilaisia, näillä on vähän eri aikataulut, mutta se on haasteellinen. Joo, jatkan no. vielä tästä. Sanokaa, kuka olette ja mistä niin, vinkkeistä on. Haluatko kertoa? Fadjukoffin Päivi Jyväskylästä, Haukkalan säätiön palkkalistoilla. No, olen nyt tämän kevään tekemässä sitä, tai viemässä eteenpäin sitä Keski-Suomen lapsistrategiaa. Ja normaalisti on Jyväskylän yliopistossa. Joo, kiitos. Moona Taipale. Lappeenrannasta Etelä-Karjalan alueen muutosagenttina aloittelen tässä vasta. Ja sen vielä lisään tähän Päivin äsken kertomaan, että keskusteltiin myös siitä, miten nuorilla ja tietysti meillä kaikilla on erilaisia temperamentteja ja varmasti erilaisia tapoja, joten haluaisimme tulla kuulluksi, että jotkut osaa ilmaista itseään hienosti puheella ja toisille on ehkä sitten luontevampaa vaikka kirjoittaa, vähän miettiä asioita ja kirjoittaa sitten niitä omia ajatuksia tai vaikkapa taiteen keinoin ilmaista, että siitä tuossa keskusteltiin, että varmaan on myös tämmöisiä erilaisia, tai itse jäin miettimään tässä nuorten puheenvuoron jälkeen sitä, että miten tosiaan niitä kuullaan, jotka ei niin helposti sitä ääntä saa esille, että varmaan on erilaisia nettiyhteisöjä ja muita, joiden kautta sitten voidaan tätä kuulemistakin edistää. Eli eikö tämä ole taas nyt se Saaran pointti, että mikä on se matala kynnys, että on vähän niin kuin eri kanavia tai eri tapoja, miten tämmöiset maan hiljaisetkin kuullaan tai jotka eri tavoin haluaisi, eikö niin? Tämä oli sun yksi juttu, minkä sä otit ja Eerolla oli tämä, että pitää niin kuin olla jotain niin kuin esittää, että jotain on muuttunut, että se on uskottavaa. Jees. No niin, jatketaan retkeä. Mitä olette? Antaa palaa, sieltä kuuluu porinaa, tai kohta poristaa uudelleen. Jees. No niin, Hanna Harivirtanen Tampereen kaupungilta ja projektipäällikkönä Pirkanmaan Lape-hankkeessa. Meitä ehkä eniten puhututti se, että mitenkä laajasta asiasta tässä lapsiystävällisyydessä kuitenkin on loppujen lopulta kyse ja pohdittiin myöskin sitä, että se myöskin niin kuin ikään kuin meidän tehtävä on huolehtia siitä, että meillä tulisi lapsiystävällinen maakunta, mutta sitten toisaalta niin kuin siihen tarvitaan myös muitakin semmoisia tahoja, jotka ei ole ihan meidän näpeissä. Ja toisaalta niin kuin iso osa lasten universaaleista palveluista on jäämässä myöskin sit sinne kuntaan, että millä tavalla ikään kuin sitten varmistaa, se vaatii joitakin tietynlaisia rakenteita, jotta saadaan varmistettua sitä, että kautta linjan sitten toimitaan lapsiystävällisesti. Tässä ehkä tiivistetysti meidän. Joo, niin, onko se, niin, onko tämä nyt sitten. Ei, joo. Niin, toki. Mistä vaan? No, mä sanon Titta Peltari, Pirkanmaan Lape muutosagentti. Hanna oikeastaan kiteytti sen, mutta sitten puhuttiin myös siitä, että ei kysytä semmoista, mitä ei oikeasti haluta kuulla tai millä ei ole vaikutusta. Ja sitä niin kuin itse ainakin lähdin miettimään, että olisiko mahdollista tehdä semmoinen maakunnan Nova tai oma, niin kuin, minne voisi tulla pop-up asiansa kanssa, että joko fyysisesti paikalle tai sitten jonkun nettipalautteen tai muunkaan, että miten se rakennettaisiin. Mutta puhe oli siis rönsyilevää. Annan kapulan seuraavan.
Joo, eli mä oon Hanna Hämäläinen, Keski-Suomen muutosagentti, ja mä ehkä voisin lisätä näiden naisten puheenvuoroon sen, että itselle jäi mieleen se, että minkälainen on niin kuin riittävää tiedotusta, että kaikki ne ruohonjuuritason toimijatkin ja työntekijät ja muut niin pääsee näistä meidän Lapesta ynnä muusta tällaista lapsiystävällistä kunnasta, niin oikeasti että se heitä koskettaa ja se tulee elämään sinne käytännön työhön ja elämään. Yes. No niin, hei vaan. Minä tuun tuolta pohjoisesta Oulusta. Olen Tuomo Lukkari ja Pohjois-Pohjanmaan muutosagentti. Sen verran muusta taustasta haluan kertoa, että olen viimeisen 10 vuotta ennen tätä agenttiseikkailua niin toiminut 10 vuotta perusopetuksen rehtorina, eli nämä asiat, mitä tässä on aamupäivän aikana puhuttu, niin on tullut hyvin lähelle ja on myöskin hyvin tuttuja. Se, mihin oikeastaan niin kuin tässä lyhyesti tässä virittäytymiskeskustelussakin on menti ja myöskin mitä on aamupäivän aikana miettinyt, niin on se, että on hirveän tärkeää, että me tietenkin puhutaan näistä rakenteista ja me puhutaan niistä toimintamalleista, me puhutaan osallistamisesta sen oikeassa merkityksessä, mutta mun mielestä pitäisi koko ajan entistä enemmän kiinnittää huomiota juuri siihen, mistä me tänä päivänä lähdettiin liikkeelle. Eli siitä, että me ollaan oikeasti ja aidosti silloin asioiden äärellä, kun ne on siellä arjessa läsnä. Ja nimenomaan näin, että kun jokaisessa kohtaamisessa lapsen ja nuoren kanssa se lapsiystävällisyys ja ne esimerkiksi Unicefin periaatteet niin toteutuu, niin silloin me ollaan niin kuin oikeasti siellä, missä meidän pitää ollakin. Mä ajattelen jopa näin, että tämmöiset jutut pitäisi olla periaatteessa turhia. Eli jokaisen aikuisen pitäisi pystyä toteuttamaan sitä joka ikinen päivä siinä työssä ja tehtävässä, missä hän onkaan. Kohdata lapsi aidosti, olla turvallinen ja välittävä aikuinen. Ja sitä kautta mun mielestä rakentuu lapsiystävällinen kunta, lapsiystävällinen koulu, ihan sama mikä se toiminto on. Ja mun mielestä nämä nuoret, jotka täällä todella hienoja puheenvuoroja, kiitos siitä erityisesti teille, käytti, niin toi myöskin esille sen, että ottakaa meidät sellaisena kuin me ollaan, ottakaa meidät niin kuin tosissaan. Ja mä niin kuin ajattelin, että se tarkoittaa juuri sitä. Ja niin kauan kuin me tämmöisiä jauhetaan ja ollaan, ja meillä ei tämä asia ole kunnossa, niin kauan meillä mun mielestä ei ole olemassa lapsiystävällisiä kuntia. Ja se vaatii, sanotaan, että pikkusen pitempään kuin 1 kuukauden kehittämistyö. Päittäisin näin. Joo, kiitos. No niin. Joo, ja me oltiin mukana tuossa ja vielä se, mitä tuossa Tuomo ei sanonut. Ja ensinnäkin täytyy sanoa, että mä oon tosi iloinen siitä, että nimenomaan meillä on muutosagenttina sitten sieltä sivistyspuolelta tuleva toimija, kun ilmeisesti muut muutosagentit on sitten enempi tai vähempi sote-osaajia, niin se on hieno homma ja rikkaus. Mutta me puhuttiin siitä, mistä Lape-avauksessakin tuli jo puhetta jonkun verran silloin viikko sitten, että kun meillä lukee tämän Lape-muutosohjelman alla, että se on samalla palveluiden uudistusohjelma, niin että me ei vaan sorruta siihen, että me uudistetaan palveluita ja unohdetaan siellä se arki tai se lapsi ja perhe ja nuori. Eli se sivutuotteena syntyköön, että ne uudistuvat sillä, että meillä on siellä ihan uudenlaista ajattelumallia, uudenlaista asennetta, mutta ennen kaikkea se arki ja se hyvinvointiarki siellä paranee. Sitten vielä meillä oli mukana. Mm-hmm. No, mulla ei itse asiassa ole edelliseen muuta lisättävää, kun mennään vaan niin kuin kivi kerrallaan, niin kuin elefantit yleensä syödään. Joo, se on hyvä löytää ekana ne kivet kengästä ja sitten syödä ne. Hyvä. Okei. Niin, joo, mä vaan kuulin tässä semmoisen, joka mua aina puhuttelee kyllä, että se kohtaaminen ja sen laatu, että jotenkin toivoisi aina yhtä paljon investointia siihen kuin näin kaiken näköisiin rakenteisiin ja muihin, että se on ihan totta. Aina.
antaa palaa. Katja Saukkonen ja Etelä-Savon muutosagentti, taitaa olla, että muutosagenttia kiinnostaa tämä aihe. Etelä-Savossa me ollaan lähdetty ihmettelemään tänne, koska mehän ei saada edes rahaa tähän kehittämisosuuteen, mutta me haluttaisiin silti viedä sitä eteenpäin. Ja me ollaan aika avoimin mielin matkassa ja täytyy sanoa, että me ollaan ajateltu sitä niin, että tämän eteenpäin vieminen olisi aika paljon agentin vastuulla nyt sitten, kun ei ole hankerahoitusta ja mulla on aika semmoinen epätoivoinen olo tässä tällä hetkellä, mutta se siitä paranee. Mutta ehkä vahvistui se ajatus siitä, että mä olin ajatellut tätä aika pitkälle kuntapohjaisena ajatuksena, niin ehkä tämän päivän pohjalta sitä, että mitä se tarkoittaa siellä maakunnassa. Ja mun rooli kyllä on enemmän tässä rakennepuolessa ja sitten meidän hankekehittämistyössä ehkä ollaan sitten lähempänä arkea. Ja tästä rakennepuolesta, niin mun mielestä mä sain kaikista eniten ajatuksia nyt sitten nuorilta siihen, että mitä älkää nyt ainakaan tehkö näin, että Eero sanoi tuossa kahvitauolla, että älkää nyt ainakaan miettikö väestömäärän pohjalta niitä edustajia, että sitten kun on paljon kunnassa väestöä, niin sitten paljon nuoria edustamaan sinne, että yksi per kunta riittää tai niin poispäin. Että helposti lähdetään tekemään liian vaikeaksi näitä asioita, mutta ihan hyviä ajatuksia, mutta mä en ehkä aina kertoisi ne meidän arjen asiat. Aila-Maria Maamikkelin kaupunki, sivistystoimen kehittämispäällikkö olen ja kiinnostava päivä, kiitoksia. Markulle kiitokset siitä, että sä sanoit, että on katsottu kokonaisuutta, koska jotenkin ajattelen, että se antoi myös minulle luvan katsoa kokonaisuutta, niin haluan tehdä. Vaikka kuinka edustaisin jotakin yhtä toimialaa tai yhtä kaupunkia, niin siitä huolimatta haluan katsoa kokonaisuutta. Nuorille kiitokset ja Eerolle erityisesti, kun sanoit sen, että miettikää tarkkaan, mitä kysytte. Täällä joku muu oli bongannut saman ja sanokaa suoraan, jos ei ole mahdollista. Mä ajattelen, että meillä on nykyään aika helppo kysellä kaikenlaisia asioita ja se on todella totta, että sitä pitää miettiä, että mitä kysytään. Ja sitten toisaalta myös kiitokset siitä, että täällä tuli näistä eskareiden haastatteluista esimerkkejä. Toisin sanoen on osattu kysyä. Varmaan eskarilaisilta ihan oikein, kun sieltä on tullut sitten tällaisia saunaideoita ja muuta. Sitten Forssalle. Kuultiin, että palvelupolut on jouduttu miettimään uudelleen siinä vaiheessa, kun tuli nämä sote-muutokset. Ja me ollaan nyt Mikkelin seudulla siinä samassa vaiheessa ja meitä aika paljon vähän pelottaakin ja huolestuttaa, niin oli kiva kuulla tämä positiivinen puheenvuoro siitä, että se on oikeasti mahdollisuus ja siitä voi seurata hyvää. Kiitokset siitä. Iiris Jurvansuu ja Keski-Pohjanmaan sosiaali- ja terveyspalvelukuntayhtymä Soitesta. Kehittämispäällikkönä toimin siellä. Täällä olen ennen muuta katsomassa tätä aihetta nyt tällä hankevalmistelijan roolista, koska meillä tämän teeman, toimintakulttuuriteeman valmistelijat ei pystynyt osallistumaan tämän päivän palaveriin, että vien viestiä sitten heille. Ja henkilö, joka tulee projektityöntekijäksi siihen, niin rekrytoidaan vasta tämän viikon loppupuolella. Mutta tuolla niin kuin hankkeen näkökulmasta, kun ajattelee, sai hyvin paljon niin kuin, hyviä ideoita siihen, että mitä tarvitsee ottaa huomioon, kun istuttaa sitä sinne omalle alueelle tätä toimintakulttuurin eteenpäin viemistä. Eli se, että maakunnan keskuskaupunki versus muut kunnat, että miten tällainen toteutetaan. Että meilläkin osatoteuttajana ja Kokkolan kaupunki toteuttaa ja koordinoi tämän koko toimintakulttuuriosion, niin siihen niin kuin näkökulmaan. Ja sitten tällainen, että kun sote-palvelut on tässä justiin organisoitu uudelleen, vuodenvaihteesta aloitettiin uudella kuntayhtymällä maakunnallisesti, sinne pystytään tässä saman muutoksen myötä niin kuin istuttamaan näitä LAPE-ajatuksia myös tästä toimintakulttuuriin liittyen, mutta sitten näiden muiden toimialojen, ja kun maakuntaorganisaatioon siirrytään, niin sitten, että miten maakunnallisesti otetaan nämä sitten huomioon, niin se tarvitsee jotenkin samalla mallintaa. Sitten se, että kun LAPEssa on näitä muita kehittämiskokonaisuuksia, niin sitten, että miten nämä, kun ne tarvitsee kaikki olla kuitenkin niin kuin integroidusti mukana tässä, kun ne niin vahvasti tukevat toisiaan, niin,
sen mukana pitäminen ja sitten tästä juontaa sit se, että kun näitä kaikkia tavallaan niin kuin samanaikaisesti pyritään pitämään, niin on hirveän tärkeää, että miten näitä asioita viedään eteenpäin. Ketä tarvitsee sitouttaa johto ja tällainen, niin kuin, että saadaan niin kuin oikeasti tuki näiden asioiden taakse, että siitä tulee pitempiaikaista toimintaa. Tiedotus on haastavaa ja se tarvitsee miettiä tarkoin, että saadaan nämä monta asiaa jäsennellysti välitettyä ja ei kiusata liikaa lapsia, nuoria, perheitä, ihmisiä, viranhaltijoita, poliitikkoja. Ehkä lisään tuohon sen verran, kun puhuttiin vielä, että se mitä kuulin kanssa, että otetaanko mut vakavasti, oli se kysymys, joka ilmeni niin nuorilta, kun Mervi nosti vähän sitä ajatusta, että kun mä menen sinne rehtorille, otetaanko mut vakavasti, otetaanko virkamiesjohtaja Markku, ottaako poliitikat vakavasti, otetaanko, ja mistä ehkä Katja puhui, että ottaako se koko valtuusto, viedäänkö sitä yhteisenä, että otetaanko vakavasti tämä lapsiystävällisyys ja osallisuus. Ja toinen, mikä oli aivan hienoa, minä kuulin sen, että avoimuuden periaate, että kuka tahansa voi osallistua nuorisovaltuustoon, kuka tahansa voi osallistua oppilaskuntaan. Että avoimuuden periaate ja se ehkä semmoinen, että miten se saadaan viestitettyä niin, että jokainen voi tietää edes tästä asiasta, että mulla on oikeus osallistua. Ja tämä avointa. Ja sitten varmaan se, mitä Markku nosti, että kyllä mulle se kysymys on, että minkälainen on lapsiystävällinen Suomi 2027. Että se on semmoinen, että tämä ei ole semmoinen kahden vuoden projekti, vaan miten se jotenkin näyttäytyy 10 vuoden päästä. Ja sinne kun laittaa vähän perspektiiviä, niin voi nähdä niitä askeleita, mitä tässä pitää ehkä askeltaa vielä. Mutta tällaisia tuli nyt vielä lisäksi. Joo, kiitoksia. Täällä on vielä porinoita kuulematta. Ei, otetaan loppuun varmaan, voidaan ottaa vielä niin, tuota. Joo. Otetaan sieltä. Tuossa. No niin, Anne Saarela ja Keski-Pohjanmaan muutosagentti. Oikeastaan Jukkis tuossa jo sanoit niitä, mitä mekin keskusteltiin, eli tämä osallistuminen, osallisuus, tulenko kuulluksi, ja tosiaan, että me ei luota semmoisia rakenteita, että syntyy tämmöistä näennäisosallisuutta ja osallistumista, eli kysytään, mutta oikeasti se tieto ei vaikuta mihinkään. Ja sitten just puhuttiin tästä pitkäjänteisyydestä ja siitä, että meillä olisi oikeasti aikaa jakaa näitä hyviä käytäntöjä ja käydä tätä keskustelua. Et meillä on helposti kalenterit täynnä palavereita, joissa ehkä mietitään itsekin, että miksi me ollaan täällä, mikä on tämän tehtävä. Ja sitten sitä, että on tämmöistä aitoa kohtaamista, että ihan oikeasti joka ainoassa kohtaamisessa tulen kuulluksi ja voin niin kuin vaikuttaa omana itsenäni näihin asioihin, niin ehkä semmoisia voitte täydentää. Joo, se tuli. Pankki on tyhjennetty. No niin, siellä on vielä. Yes, kyllä. Joo. Sanon ihan lyhyesti, että me eniten keskusteltiin siitä, että miten kysymyksestä ja mikä tässä on tullut, että miten osallistetaan ja miten mahdollistetaan eri ryhmien näkökulmat. Haluatko sanoa jonkun? Niin, ettei tule sitä näennäistä, vaan sitä oikeaa. Okay. Niin, mä oon Eija Alatoppari-Peltola, Etelä-Pohjanmaan muutosagentti, ja meillä oli tässä tämmöinen 4 hengen porukka, joka puhuttiin, tässä on Sonet-Puhtia osaamiskeskus edustettuna, sitten sivistystoimi koulukuraattorityön kautta ja perusturvajohto. Perusturvajohto ja se, mitä me tuossa keskusteltiin, niin ensinnäkin se, että kenenkä ääni pääsee kuuluville, ja kiitos näille nuorille siitä, että otitte sitä esille, että tuossa pohdittiin, että se on yhtä tärkeää, että se työpajanuoren ääni kuuluu niissä keskusteluissa kuin sitten esimerkiksi sen oppilaskunnan puheenjohtajan. Että nämä kaikki äänet tarvitaan, että syntyy se yhteinen keskustelu ja kieli siihen etenemiseen. Sitten puhuttiin siitä teemasta, mikä tässä on ollut esillä jo varmaan monessa puheenvuorossa, että jos me lähdemme maakuntaan tai kuntaan kehittämään näitä lapsiystävällisen toimintakulttuurin malleja ja erilaisia osallistumisen malleja, niin
se kuntapäättäjien sitouttaminen, se on äärimmäisen tärkeää, ja se pitkäkestoisuus siinä ja jopa yli vaalien kulkeminen siinä, koska se voi olla aika tuhoisaa, että jos lähdetään tämmöiseen projektiin ja sitten sitä sitoutumista ei tapahtuisikaan. Niin mitä se tekee koko asialle, että nämä asiat ei niin kuin missään vaiheessa saisi vesittyä ja se sitoutuminen siellä täytyisi olla hyvin vahvaa. Ja sitten ihan nämä kuntien hyvinvointikertomukset, nehän on meillä nyt olemassa ja ne on esimerkiksi kuntien arkea ja ne on kunta-maakunta-yhteistyön yksi kohta varmaan. Miten nämä lapsiin liittyvät asiat, lasten ääni, lapsivaikutusten toteutuminen, niiden seuraaminen tai muu näkyy niissä kertomuksissa, niin se saattaa ehkä olla aika vähäistä. Näin meistä ainakin äkkiä tuntui. Mutta se, että kun me nyt rakennetaan maakuntaa ja tuota yhteistyötä kuntiin päin, niin ehkä kuitenkin sellainen tärkeä kotiin vieminen, kun me kaikki siinä valmistelussa ollaan jotenkin mukana, että meidän täytyy saada niin kuin osallistamisen malleja ja niitä hyvien kohtaamisten malleja niin, että ne toteutuu siellä niin kuin riittävän matalalla kynnyksellä ja saavutettavasti. Ja me kyllä jatketaan tätä pohdintaa siellä Pohjanmaalla, että kuinka me saatais näitä rakennettua ja sitten myös sitä, että kuinka nämä meidän sähköiset systeemit on siinä myös sitten hyödynnettävissä. Kiitoksia. Eteenpäin vaan. Joo. Kiitos. Minä sain tämän mikrofonin, ei meillä ole kyllä varmaan ihan yhteistä. Tässä kun on kuunnellut näitä kommentteja, niin hyvä kun muistaa enää, mitä omassa ryhmässä edes puhuttiinkaan. Meillä oli tämä nelikko tässä. Joo, ainakin puhuttiin siis siitä, että miten tämä nyt sitten tämä maakunnan kehittäminen versus sitten kuntien rooli. Että kun kyllähän tässä niin kunnilla kuitenkin on hirveän tärkeä se, että miten siellä paikallisesti saadaan niin kuin nämä rakenteet kuulemiselle ja se päätöksenteon ja nämä niin kuin konkreettisesti elämää. Mutta toki se maakunnallinen malli on nyt sitten tässä Lapessa se fokus. Mutta ehkä mä ajattelisin, että nostaisin pari sanaa, että minun mielestä hienoa oli tuosta nuorilta se kaikkien kuuleminen, tietynlainen erilaisten nuorten kuuleminen. Mua säväytti se, että vaikka meillä olisi niitä rakenteita, millä niin kuin tulee vaikka Nuvan tai näin kautta, mutta että saataisiin sitä erilaista ääntä ja useiden ääntä, niin se oli minun mielestä semmoinen hieno ajatus. Ja Markun puheesta ja juttelusta nostaisin sen ristituleen. Se oli kyllä mulle tänään sellainen säväyttävä kanssa, että tavallaan kun puhutaan lapsiystävällisestä kunnasta ja maakunnasta, niin samanaikaisesti ollaan kuitenkin aika kipeiden faktojen kanssa tekemisissä, niin siitä jäi kyllä miettimistä. Ja sitten ihan se sellainen henkilökohtainen pohdinta, mikä on ollut vähän aikaa, niin on se, että kun lapsille ja nuorille tarjotaan niitä mahdollisuuksia olla mukana ja vaikuttaa ja osallistua, niin miten samanaikaisesti tarjottaisiin se oikeus olla lapsia ottamatta liian suuria asioita harteilleen. Jatkakaa muut. Varmaan kuitenkin, mä haluan kuulla, te olette kuitenkin omasta näkökulmasta, mitä tämä päivä ehkä ajatuksia herättää. Joo, no siis UNICEFiltä ollaan Saara ja Johanna ja no siis tämähän on ollut ihan valtavan kiinnostavaa. Mä just tuossa sanoin tuolle Kirkkonummen valtuutetulle, että mahtava päästä tapaamaan joku ihminen, joka kertoo mulle siitä näkökulmasta, että miten tällainen valtuutettu, joka kokee, että ei ole ydinryhmässä lapsiystävällinen kuntamallin kehittämisessä, niin kertoo, että miten se näyttäytyy hänelle, niin enhän mä ikinä pääse sellaisen tiedon äärelle yleensä. Ja muutenkin ollut mahtava kuulla niin monesta näkökulmasta ajatuksia tästä mallista, ja mä oon kirjoittanut kynäsauhuten tietysti ajatuksia ylös, ja ihan just tämä mietityttää itseäkin nyt paljon tämä, että miten tämä kunnallinen versus maakunnallinen kehittäminen ja mikä on niinku meidän rooli siinä ja miten, millaista tukea tavallaan te tarvitsisitte, jos me pystyttäisiin sitä lähteä tässä tuottamaan ja muuta. Että nämä on varmaan ne eniten pinnalla olevat kysymykset
Ja henkilökohtaisesti mulle jäi jo tosi riipasevana jotenkin se Saaran esimerkki siitä, että et halusi niin pitkään sinne valtuustoon ja sitten ei vaan tullut valituksi. Niin jotenkin siinä on niin kuin hirveä epäkohta mun mielestä, että jos ihminen haluaa vaikuttaa, niin et sinne ei ole kanavaa. Mutta ihan mahtavaa, sä oot varmasti kasvanut tosi vahvaksi siinä, kun sä oot vaan jaksanut yrittää kerta toisensa jälkeen. Musta ei olisi varmaan pienenä ollut siihen, tosi hienoa. Joo, Saara Turkka, ja tosiaan tämän kevään tuun työskentelemään Johannan työparina UNICEFilla. Ja mun rooli tulee olemaan nimenomaan nyt näiden hyvien käytäntöjen kerääminen, ja sen vuoksi olen täällä kynän sauhuten tehnyt muistiinpanoja koko päivän. Tosi mielenkiintoista on ja niin kuin monella tavalla mulle uuttakin asiaa, että koska on tämän kuun alussa todella vasta aloittanut. Ja no, tässä nyt tavallaan tulikin jo ehkä päällimmäiset, että mitä meidän ryhmässä on ehditty jutella. Ehkä sanoisin myös, että se mikä mulle oli tavallaan nousi tärkeäksi ja pysäyttäväksi asiaksi näistä keskusteluista, niin oli nimenomaan nämä nuorten puheenvuorot ja se, että kuinka tärkeää tavallaan meidän on kuulla ihan nuorten omasta suusta niitä kokemuksia, koska välttämättä aikuisena ei se sitä nuorten maailmaa pysty sisäistämään sillä tavalla, että pystyisi jollakin tavalla ottaa niitä kokemuksia sit huomioon siinä kehittämistyössä muuten. Mietin sitä, kun oliko se Saaran puheenvuorossa, kun sanoit, että näissä oppilaskunnissa, niin, tai että joskus luottamus oppilaskin voi olla kiusaaja, ja tavallaan näissä oppilaskunnissa joskus sinne tavallaan äänestetään sellaisia nuoria, jotka on suosittuja, jotka tuntee paljon toisia nuoria. Ja silloin, jos tämä on se tilanne, niin silloin ehkä kaikkien lasten ja nuorten ääni ei tule kuuluviin. Joo. Oliko sulla Johanna vielä? Yhden jutun vielä, jos nopeasti saa lisätä. Musta Tuomo sanotti tosi hienosti tota kohtaamisen tärkeyttä, ja mä kävin heti miettimään sitten tätä, niin kuin Katikin sanoi, että miten, aina nämä kysymykset, no miten se saadaan aikaan, se arjen kohtaamiset ja se vuorovaikutuksen parantaminen, niin tuli mieleen vaan siitä, kun Lappeenrannasta ei ole ketään edustajaa nyt täällä, niin he on tehnyt hirveän hienoa työtä. Ai anteeksi, sori, niin sori, mutta osana tätä lapsiystävällinen kuntamallia, niin siellä on tehty tosi hieno tämmöisen ratkaisukeskeisen työotteen kehittämishanke, missä on niin kuin, ihan se on 500 000 satsaus ollut, ja siinä on todella semmoinen pitkäkestoinen koulutus kaikille kasvattajille siellä ollut, tai oliko se nyt opettajiin kohdennettu tai miten se oli, mutta tosi se huomasi, että siinä oli paljon vaikutuksia, kun se oli niin kuin kaikille, niin se lähti jotenkin elämään siellä verkostoissa musta ihan eri lailla kuin se yleensä, miten näitä koulutuksia tehdään, kun on vähän semmoisia pistemäisiä, satunnaisia, niin tämä oli musta yksi semmoinen tosi hyvä käytäntö, mitä toivoisi, että esimerkiksi osana tätä LAPEa jatkuisi. Noin. Mä oon Karviasta, pienestä 2000 asukkaan kunnasta, ja jouduin tänne vähän niin kuin pystymettästä, eli sijaiseksi. Mutta taitaa varhaiskasvatuksen edustajat olla vähistä, että minä edustan varhaiskasvatusta. Ihanaa, että nämä nuoret oli konkreettisesti paikalla sanomassa nuorten äänen, mutta olisi saanut olla alle kouluikäisiäkin. Ja niiden sanoma onkin sitten vaikeasti tulkittavissa, että kannattaa ottaa sellaisia henkilöitä, jotka ymmärtää alle kouluikäisiä sitten, kun niiden lasten mielipide kysellään. Ja se oli hieno asia, että Eero siitä kiusaamisesta sanoit, koska se on tosi laajaa tätä nykyä. Niin varhaiskasvatuksessa on paljon tehtävää vielä, nimittäin ei siellä koulun puolella enää kovin paljon sitä itsetuntoa vahvisteta. Että se tosiaan se varhaiskasvatus on se kivijalka, joka rakentuu sitten nämä myöhäisemmätkin elämän vaiheet, että siihen kannattaa satsata. Ja ihanaa, paljon on oppinut tällä reissulla, mulla vaan noin muistiinpanovälineet oli vähän kehennot.
tuli laivaristeilyltä tänne suoraan. Mutta ihanaa nyt, että tässä on Porista ja Huittisista, joiden kakaan ruvetaan nyt tekemään sitä maakunnallista satsausta näihin lapsiin ja nuoriin. Pidetään semmoinen, että me Poristaan keskenään. Joo, mä oon Vivi Antila, Satakunnan muutosagentti, ja tosiaan mulla on nyt täällä kaksi varhaiskasvatusammattilaista mukana, ja meillä on nyt tarkoitus lähteä viemään tätä Satakunnan sitten eteenpäin, eli Karvia on toinen pilottikunta ja Honkajoki toinen, anteeksi, Huittinen. Ja Porihan on ollut 2016 vuodesta lähtien jo lapsiystävällinen kaupunki. Ja me oikeastaan tässä nyt pohdittiin sitä hyvin konkreettisesti, että mitä tästä nyt sitten, mihin me ryhdymme, kun täältä sitten pääsemme takaisin kotiin, niin jopa niin konkreettisesti, että sitä tiedottamista, siitä voi Johanna kertoa vielä tarkemminkin, mutta ylipäätään sitä vaikuttamista ja sitä asennemuokkausta nyt pitäisi ja ryhdytään tekemään. Ja nyt kun on kuntavaalit tulossa, niin ensinnäkin voisi kysyä kaikilta ehdokkailta ensinnäkin, että miten he itse ajattelee, kuinka he on niin kuin pysähtynyt miettimään lasten ja lapsiperheiden ja nuorten asioita ylipäätään. Ja toinen asia, mistä keskusteltiin, niin on tietenkin sitten tämä strategia. Eli nyt ainakin ajatus olisi, että näiden kyseisten pilottikuntien strategiaan kirjataan tämä tahtotila. Ja nyt molemmissa kunnissa on työn alla uusi strategia, ja sitten tietenkin siihen työhön pitää nyt sitten saada näitä lapsia ja nuoria mukaan. Tekisi mieli kysyäkin näiltä nuorilta, että oletteko te olleet mukana missään strategiakeskustelussa? Onko tullut semmoista tilaisuutta? En olekaan muista, että olisi ollut. Joo. Mutta ihan se niiden, tämä tämmöinen ihan oikean äänen kuuleminen siinä, kun viisaita mietimme, niin voisi olla yksi semmoinen konkreettinen tapa. Ja sitä keskustelua nyt varmaan käydään sitten kunnissa eri yhteyksissä, niin nämä painotukset pitäisi kuulua ja nousta siellä nyt paljon paremmin esille kuin aikaisemmin. Ja sitten totta kai sitä seuraa sitten toimenpiteet, ja sitten kun se riittävän ylätasolla linjataan, niin sieltähän se ikään kuin velvoittavasti sitten siirtyy kaikille hallinnon aloille. Mulla oli yksi sellainen konkreettinen esimerkki myöskin mielessä, eli mä oon ollut joskus tilaisuudessa, missä verohallinnon viranhaltija kertoi siitä, että he olivat toteuttamassa uusia arvoja ja miettivät, että miten he saisivat siellä kyseisessä organisaatiossa nämä arvot ikään kuin versomaan tai niin toteutumaan, niin he olivat nimenneet siitä työyhteisöstä tämmöisiä arvovahteja. Ja se arvovahti oli semmoinen kiertävä kunniatehtävä. Se oli erilaisissa kahvipöydissä ja päätöksenteossa ja kokouksissa. Ja aina kun se keskustelu uhkasi mennä pois niistä heidän arvoistaan, niin tämä arvovahti haukahti. Ja tuli mieleen, että tässä voisi olla tämmöinen lapsivahtitilaus tässä maassa, että sitä meidän keskustelua ja ajatteluakin vähän niin kuin kuunneltaisikin tarkemmalla korvalla. Ja kun se vuoro aina vaihtuu, niin siinä itse kukin joutuu sen asian kanssa olemaan pitkään. Niin se voisi olla yksi semmoinen käytännön vinkki. Mutta Johanna jatkaa varmaan vielä Huittisten ja omasta ammattinäkökulmastaan. Joo, kiitoksia. Eli Johanna Kortesalo-Ainasoja Huittisten kaupungilta ja varhaiskasvatusjohtaja. Ja mulla on hyvin levollinen mieli tästä koko aihekokonaisuudesta. Uusi opetussuunnitelma ja varhaiskasvatussuunnitelma 2017. Nehän puhuu uudesta toimintakulttuurista ja henkilöstö uudesta asenteesta suhtautua lapsiin, nuoriin, osallistavista toimintamenetelmistä, uudenlainen asenne, empaattinen, suvaitsevainen. Me puhutaan ihan samasta maailmasta. Eli tämä on ihan sama, tämä Lapen esittämä toimintakulttuuri, mitä nämä uudet opetussuunnitelmat tuo kuntiin. Ne on velvoittavia, nämä opetussuunnitelmat. Se on ihan samaa kauraa tämä asia. Ja tietenkin kuntapäättäjillä on varmaan hankalaa nähdä tulevaisuuteen. Sote-keskittymäähän jättää kunnille nämä palvelut, lapset ja nuoret, niin silloinhan kunnan täytyy luoda
tai on hyvä tilaisuus, mutta kyllä sen täytyy luoda silloin se uusi toimintakulttuuri. Ja tämä LAPE antaa siihen sen toimintakulttuurin ne suuntaviivat. Että tämä on ihan luonnollista siirtymää koko ajan. Mä näen tämän tällä tavalla. Ja tiedottamisesta, niin ihan hyvin konkreettinen käytännönläheinen ihminen olen, niin ajattelisin, että kun ihan alussa ollaan, vielä ei ole edes aloitettu mitään meidänkään kaupungissa, niin täytyy tehdä päätös, ehkä se on valtuustopäätös, kaupungistrategia, ja sitten sitä kaupunginjohtaja antaa kasvot ja ilmoittaa kuntalaisille, että me olemme tavallaan julistetaan tämä kaupunki, että me ollaan nyt lapsiystävällisellä hallinnolla liikkeellä, tai tämä näkökulma on nyt muuttunut. Mutta vielä oikein siitä maailmasta en muuta tiedä kuin ihan tämmöistä perinteistä tiedottamista sitten. Mutta yleensä tästä toimintakulttuurimaailmasta, niin mä en oikein muutakaan suuntaan näe. Musta tämä on joku, niin kuin, kuka tämä on suunnitellut, niin se on nähnyt koko ajan, että tämä on vain jatkumaa tähän meidän tulevaisuuteen. No niin, kiitoksia. Porinan tulosten kierros on käyty ja tehdäänpäs nyt sillä tavalla, että jos sallitte, niin me Timon kanssa tässä mietitään tätä, minkälaisia teemoja me tässä tunnistettiin, mutta ei vielä sillä tavalla, että niin kuin koko porukan kuulee, vaan me hiukan kootaan tässä hetki ajatuksia. Ja samaan aikaan te voisitte siinä miettiä, että te kuulitte näitä eri vinkkeleitä, että onko teidän mielestä joku asia niin kuin jäänyt sanomatta? Jotain, mitä me ei ole niin kuin hoksattu, vai onko tämä niin sanotusti saturoitunut, että tässähän kuultiin jo, että ihmiset peesas toisiaan ja tuli uusiakin teemoja ja näin, mutta että onko joku asia tämän LAPE-asian edistämisessä jäänyt niin kuin liian vähälle teidän mielestä tai puuttuu, niin sillä välin, kun me Timon kanssa hetki mietitään, että mitä me kuultiin, niin vielä tsekatkaa keskenään ne hetki tätä. Sen jälkeen me Timon kanssa hetki resuneerataan, te kuuntelette siellä, mitä me on tästä päivästä kuultu, ja sitten me päätetään päivä niin kuin tämmöisiin niin kuin teemojen tunnistamiseen. Ei meidän mitään täydellistä loppukaneettia tähän tarvii hakea, mutta kuitenkin, että mitkä ne eväät on. Eli me Timon kanssa hetki resuneerataan, ja onko teidän mielestä joku jäänyt liian vähälle huomiolle tai puuttuu tai haluaisitte vielä nostaa, niin muutama minuutti tätä antaa palaa. Lähdetäänpä viimeisille etapeille tässä. Ja me Timon kanssa tuossa resuneerattiin, että mitä me on tässä kuultu. Ja tämä on tietysti nyt meidän näkökulma, eikä tämä ole mikään maailmanselitys, mutta että sitä kokemusta vasten, mitä meillä on, niin mitä me on nyt kuultu tässä päivässä. Sulla heti, Timo, tuli mieleen yksi teemakokonaisuus tai teema, joka aika vahvasti nousi tässä. Niin, minusta tässä keskustelun osassa nousi aivan selvästi toisella painoarvolla niin kuin tämä kohtaamisen niin kuin autenttisuus ja tärkeys ja että jotenkin ja pohdittiin sitten sitä kysymystä, että miten sitä voi edistää. Joku mainitsi tämmöisen niin kuin ratkaisukeskeisen koulutuksen ja niin. Eli mä itse mun taustana tuolla ohjauksen puolella, työelämän ohjauksen puolella, niin mehän tiedetään, että sitä voidaan opiskella ja sitä voidaan niin kuin oppia, ja sekin on tiettyä osaamista se. Mutta tämä oli minusta niin kuin aika selkeästi niin kuin tämmöinen
niin kuin konkreettisemmin esille tullut kuin tuossa aikaisemmassa osassa. Ja sitten siitä kehii monia muita asioita sitten. Niin, no siinä, se jotenkin siinä tähän samaan niin kuin kohtaamisasiaan niin kuin tuli siis tämä, että tämän täytyy toimia arjessa, tai sen täytyy olla siinä arjessa. Se esiintyy siinä, se ei ole mitään sellaista erikseen tekemistä, vaan se on oltava siinä arjessa, yhtä hyvin siinä lapsen ja nuoren kuin sitten meidän kaikkien. Ja se esiintyy siinä kohtaamisessa, se on niin kuin se aitous, niin se täytyy välittyä siinä. Tämä oli semmoinen, mistä me Timon kanssa tässä aloitettiin, ja tähän jatkuu vähän niin kuin sillä tavalla, että niin kuin jotkut sanoivat, ja niin kuin nuoretkin sanoivat, että tässä ollaan tosissaan. Tästä täytyy välittyä niin kuin se, että ja siihen kuuluu myöskin se, mitä nuoret sanoo tuossa, että jos kerran jotain kysytään, niin sitten pitää jotain kanssa tapahtua. Siinä mielessä siitä pitää välittyä se aitous, että ollaan tosissaan. Mutta sitten siihen tulee se haaste, että tässä on niinku erilaista aikaa. Tässä on hyvin lyhyttä aikaa ja sitten tässä on kauhean pitkää aikaa. Ja se onkin vähän tässä otettava huomioon, että miten me tehdään siihen se arjen lyhyt aika, koska niin kuin monet teistä kivasti sanoo, että nuoret vaihtuu, ne kasvaa, ne on saattanut tehdä jonkun aloitteen, eikä ikinä kuule, että se johti johonkin tulokseen, jolloin on menetetty niin kuin se efekti. Mutta toisaalta on just tämä 2027 perspektiivi tässä, että mennään yli vaalikausien jopa, ja niin kuin tavallaan, niin kuin, että pitää olla jotain osoittaa niin kuin sitten taas siellä päätöksenteossa ja pitkällä syklillä. Eli nämä on molemmat tärkeitä, tai kaikki nämä on tärkeitä, mutta niitä ei välttämättä aina ota huomioon tuossa itse toiminnassa. Yksi, minkä mä pongasin, joka tuli monta kertaa, käytettiin tätä ilmausta, siis kokonaisuus. Että miten tärkeää on tämä kokonaisuus. Mm-hmm. Sillä varmaan tarkoitetaan montaakin asiaa. Timon kanssa me kun me on erilaisia evaluaatioita ja arviointeja tehty muun muassa kuntien työllisyyskokeiluista, niin meillä oli tämmöinen vähän leikkisä ilmaus, että mikä se on se koko tässä, että jos niin kuin työllisyyttä, et sä työllisyyttä edistä niin kuin antamalla se jollekin tehtäväksi yksistään, eikä lapsiasiaa edistetä sillä, että sanotaan, että tämä on nyt se joukko, joka edistää tätä, vaan te sanoitte, että jotenkin tässä pitää olla koko ajan mielessä se, mikä se on se kokonaisuus, miten tätä viedään ja ketkä tähän tarvitaan. Siinä oli tätä miten sitoutetaan ja siis niin kuin tämä teema. No, sä mainitsit tämän, että sä kuulit tässä myöskin tältä porukalta, miten eri vaiheissa nämä eri jutut täällä on. Tässä on tämmöistä siinäkin mielessä eri aikaisuutta, että jos tätä halutaan viedä niin kuin jatkossa eteenpäin, niin tämä niin kuin, kai tämä nyt voi sanoa tällä tavalla, että on niin kuin noviisivaihetta ja on kisällivaihetta ja ehkä jonkunlaista mestarin tynkääkin olemassa. Eli miten me saataisiin jatkettua tämmöistä vuoropuhelua, että ne, jotka on ollut jo vähän aikaisemmassa lähdössä, niin kertoisi, että mitä tässä kannattaa tehdä ja mitä ehkä ei. Ja sitten ne, jotka on aloittamassa, koska aika moni teistä sanoo, että mä oon nyt aloittamassa tai mä olen täällä nyt kuulemassa asioita. Ja näin ollen siihen tulee tämmöinen saattaen vaihtamisen juttu. Siis johan se esiintyi tässä nuortenkin asiassa tai lasten, että just tässä, että miten se saadaan se traditio siellä välittymään seuraaville. Tai miten se saadaan todistettua, että tässä on jotain saatu aikaa. Mutta sitten sehän on sama virkamiehille tai poliitikoille, että,
Että, no meillähän on Hämeenlinnassa suunnitteilla just tämmöinen lautakunnan saattaen vaihtamisjuttu, että edellinen lautakunta kertoo uudelle lautakunnalle, että tähän me päästiin ja meidän viesti teille on tämä ja niin kuin näin, että ei aina aloiteta pyörää keksimään uudestaan. No, unohanko mä jotakin? No, et. Oliko tässä koko? No. Tässä oli melkein ainakin koko. Tämän sorttisia asioita, no. Siellä oli paljon muita mainintoja, mutta ne jotenkin liittyi näihin. Tässä oli niin kuin tämmöinen aika jännä juoni kaikkinensa. Siis jos lähdetään siitä kohtaamisen aitoudesta, no se jäi selvästi sanomatta vielä, että täällä oli niitä erilaisia nuoria, pitäisi tavoittaa paremmin niitäkin. Tämähän on ikuinen teema, että on ne hiljaisemmat ja helpommin tavoitettavat ja näin, mutta niinhän se on kaikissa muussakin palvelussa. Että siinä mielessä näitä eri moodeja, eri tapoja tehdä, että yksi tykkää puhua, toinen tykkää kirjoittaa, kolmas tykkää maalata, neljäs tekee sen musiikilla ja viides haluaa tehdä kaikilla näillä. Me oltiin Timon kanssa semmoisessa eurooppalaisessa hankkeessa, jossa me aivan tavattomasti opittiin näiltä monilta eurooppalaisilta kaupungilta, miten monimuotoisesti ne pyöritti projekteja, että melkein tekisi mieli sanoa, että joku Rotterdam oli aika allerginen niin kuin tämmöiselle PowerPoint-projekteille, että kun se oli nuorista, oli kysymys siinä nuorten työllisyydestä, niin kun me haluttiin, että niin meillä oli nuoria mukana, niin ne nuoret oli meillä niin kuin muovaamassa sitä tapaa, niin kuin millä sitä tehdään. Ne halusi tehdä niin kuin näytelmiä ja ne halusi tehdä videoita ja ne halusi tehdä musiikkia ja siis niin kuin näin. Että se muuttui niin kuin se aikuisten vähän kökkönen seminaari, niin ne muuttui meille ihan toisen näköisiksi. Tämähän on sitä eri moodien niin kuin käyttöä. Mutta kyllä mä kuulin sen tässä päivässä, että se on tavattoman relevantti teema ihan sieltä lapsista nuoriin aikuisiin. Joo, nyt mä oon Timon kanssa tässä yrittänyt kuulla tätä päivää, mutta teillä on vielä tilaisuus täräyttää jotakin, mitä on ehkä unohtunut, tai kommentoikaa tätä, mitä kuulitte. Oletteko te kuullut tämän päivän samalla niin tavalla? Ole hyvä. Missä kiitos. Kuulin esimerkiksi tämän, että täytyy toimia arjessa niin samalla tavalla, ja huomasin, että se herätti minussa tuossa jo aikaisemmin niin kuin niitä ajatuksia, että meillä on olemassa todella paljon olemassa olevia lasten ja nuorten ryhmiä. Siellä päiväkodeissa, koulussa, oppilaitoksissa. Sitten meillä on myöskin monenlaisissa hankkeissa myös niiden nuorten ryhmiä, joilla ei mene välttämättä keskimäärin kauhean hyvin meidän hyvinvointimittareilla mitattuna. Ja meillä on niin kuin mä uskon, että näitä on joka kunnassa, että ei ole niin kuin mitenkään, että meillä Mikkelissä on, vaan ihan varmasti kaikilla muillakin on. Ja mä ajattelen, että mikään ei estä meitä hyödyntämästä kaikkia niitä nuoria ja lapsia, joita meillä on ympärillämme joka päivä ja hyvin helposti saavutettavissa. Ja kun tässä puhuttiin, että kenellä on musiikki, kenellä draama, kenellä mikäkin se ilmaisun keino. Meillä aika mukavasti suomalaisessa koulussa on nämä erilaiset ilmaisukeinot ihan siellä koulun sisällä oppiaineissa, niin sekin mahdollisuus meillä on ihan noin vaan jokapäiväisessä arjessa. Kiitos. Voisin lisätä tuohon sun kommenttiin. Niin, tuolla on sitten myös. Joo. Niin tosiaan ensi kerralla, kun meillä on lapsivaikutusten arvioinnista, niin me puhutaan silloin enemmän vielä tämän tyyppisistä osallisuuden tavoista ja mitä ne olemassa olevat verkostot ja ne lapsen arjet on, missä niitä menetelmiä voi käyttää. Hei, mä oon Anne Saarinen Sonet-Botniasta ja
toimin siis sosiaalialan osaamiskeskuksessa ja meillä on aika hyviä kokemuksia jonkun vuoden takaa siitä, että me laitettiin asiantuntijakyselyä eli hyvinvointibarometria, siinä tuotettuja tämmöisiä diagrammeja, niin nuoret tulkittamaan. Eli asetettiin tavallaan heidät asiantuntija-asemaan ja se toi ihan älyttömän rikasta tekstiä ja ohjeistusta, kehittämisehdotuksia meille vähän tylsille asiantuntija-aikuisille. Niin, eikö tämä niin kuin tuossa kun me Timo kanssa juteltiin tästä seuraavasta teemasta, joka on tätä vaikutusten arviointia, niin paitsi että siellä tarvitaan mittareita ja indikaattoreita ja niin edelleen, se on ihan varmaa, niin siellä tarvitaan myös niiden tulkintaa. Ja kuinka kehittynyt se tulkinta ja ketä siinä kuullaan, niin se on ihan yhtä tärkeä kuin ne mittarit konsana, ja ne mittarit sellaisenaan puhu yhtään mitään. Että tämäkin on varmaan semmoinen, no meidän kokemuksessa pikkusen lapsipuolen asemassa on monesti ollut se, että ei ehkä ole tarpeeksi sitä tulkintaa sitten, että sinne se jää jonkun asiantuntijan tai jonkun tahon tulkinnaksi. Jep. Joo, lyhyesti vielä haluan sanoa tuosta osallistamisesta ja osallisuudesta. Siitä on puhuttu tämän päivän aikana paljon. Ja minun mielestä on väärin ajatella, että me keksitään koko ajan niin semmoisia hienoja systeemejä siihen, että miten me osallistetaan lapsia ja nuoria. Juuri tämä ajatus, että ne lapset ja nuoret on meillä siellä koko ajan osallistumassa ja tekemässä asioita esimerkiksi koulussa, varhaiskasvatuksessa. He osallistuvat koko ajan. Ja heille vaan pitää luoda niin kuin näkemys ja käsitys siitä, että mitkä on sitten ne tavat, että jos me erikseen ajatella jotakin asioita, että mihin me halutaan nyt erityisesti lapset ja nuoret sanoo jotakin, niin totta kai me se järjestetään, mutta että niin kuin heillä on mahdollisuus siinä arjessa myöskin sanoa ja toimia sillä tavalla, että ne asiat, mitkä heille on tärkeitä, niin pysyy niin kuin hyvinä tai kehittyvät siihen suuntaan. Ja se myöskin usein lisää sitten sitä sitoutumista niihin asioihin. Esimerkiksi niihin yhteisiin pelisääntöihin, mitä me luodaan vaikkapa siellä varhaiskasvatuksessa tai koulussa, kun lapset ja nuoret itse kokee, että me ollaan itse oltu vaikuttamassa siihen, että mitä ja minkälaisia asioita ja sääntöjä meillä täällä on. Otan ihan lyhyen esimerkin. Meillä oli tuossa oma on semmoinen koulu, jossa on ollut töissä, niin semmoinen pieni 700 oppilaan kyläkoulu tuossa Kiimingin kylällä. Ja meillä oli semmoinen pieni haaste, kun sinne perustettiin ja rakennettiin tämmöinen liikenneasema. Siis suomeksi sanottuna ABC tuli siihen kylän pintaan ja siellä rupesi nuoret sitten viihtymään koulupäivän jälkeen. Ja hyvin pian tuli näitä ihan normaaleja lieveilmiöitä, mitä siellä oli, näpistyksiä ja monenlaista niin kuin haastetta. Ja mehän yritettiin sinne tietenkin keksiä hyviä sääntöjä ja tavallaan rangaistuksia, sanktioita ja miten sitä kiellettiin. Ja jopa tämä liikenneasema kielsi, että kello 19 jälkeen sinne ei enää saanut alle 18-vuotiaat tulla sisään. Minusta se oli niin kuin aika hullua touhua. Ja kun viimein siinä niin kuin hoksattiin hyvin yksinkertainen asia, että otetaanpa ne nuoret ja lapset koolle ja ruvetaan juttelemaan, että mitä tämä tarkoittaa ja miten me tämä ratkaistaan tämä asia. Niin kyllä lapset ja nuoret aika äkkiä rupesi löytämään ne säännöt ja jutut, millä me niin kuin voidaan se asia korjata. Ja tämmöinen iso konserni pystyy myöskin sitten tarjoamaan aika hyviä porkkanoita meidän oppilaille myöskin, että kun niitä sääntöjä noudatetaan. He kyllä muistaa meitä, esimerkiksi meidän stipendirahastoa, hyvin avokätisesti. Meillä on ikinä ollut niin paljon rahaa käyttää tämmöiseen, kun sen jälkeen, kun me saatiin nämä asiat toimimaan. Ja nuoret huomasivat, että hei, herranen aika, tämä on ihan loistava juttu, ja tekevät tiivistä yhteistyötä tämän tapahtuman jälkeen. Jep, hieno kuulla. Siellä oli sulla. Joo, mä oikeastaan jatkoitkin niin että tästä on, sanoit tuossa, että kun nuoret on siellä joka päivä ja lapset, että siellähän ne osallistuu, niin mä halusin siihen sanoa, että se ei ole totta, että se, että on siellä, niin ei tarkoita, että sinua kuullaan. Että juuri tässä pari viikkoa sitten kuulin tämmöisestä hyvin innokkaasti kouluun menestä lapsesta, joka sitten huomasi, että hän ei paljon opikaan siellä koulussa, koska oli jo sitten ehtinyt oppia kotonakin aika paljon asioita ja vanhemmat ja lapsi on yrittänyt välittää koulun opettajalle, että on vähän tylsää.
Ja yhteiskeskustelussa opettaja kysyy lapselta, että miten sinä viihdyt täällä koulussa. Minulla on tylsää. Ei sinulla ole tylsää, sinähän viihdyt oikein hyvin, sanoo opettaja. Niin onko silloin niin kuin lapsi tullut kuulluksi? Jos ei häiritse, niin voi silloin hyvin tietenkin. Ja mä huomaan, että teillä on kuultu ja tavallaan sama tilanne oli tässä ABC-asiassa, että vaikka nuoret oli siellä, niin ei he ollut osallisia, ei heitä kuultu ennen kuin se aikuiset erikseen teki sen mahdolliseksi. Ja koska lapset on sillä tavalla, he ei voi niin kuin itse sitä sanoa, että jos ei aikuinen heitä kuule, jos mä sanon, että mulla on tylsää ja mua ei kuulla, niin en mä voi tehdä sille asialle mitään. Että sen aikuisen pitää pystyä kuulemaan ja meidän pitää auttaa niitä rakenteita, että niitä lapsia oikeasti kuullaan. Ja silloin päästään näihin hyviin tuloksiin. Markku saatu. Ihan lyhyt asia. Tuli UNICEFin alun puheenvuorosta mieleen ja jäi sana syrjimättömyys mieleen ja erityiskasvatus, eli lapsella on oikeus toteuttaa omaa vammaansa omassa ryhmässään. Onneksi uusi OPS puhuu pedagogisista ratkaisuista, ei enää kuljeteta lasta terapiaan ja tuoda takaisin ja toivota, että se osaa käyttäytyä, vaan Jarmo Mäkelä, lapsipsykologi, sanoo, että lapsella on oikeus toteuttaa, se kuntoutuu parhaiten, kun se saa omaa vammaansa toteuttaa omassa ryhmässä. Ja tämä mulla tuli tästä syrjimättömyydestä mieleen, että erityiskasvatus. Että onneksi taas nämä meidän uudet OPSit niin auttaa tässä meitä, tässäkin kohdassa. Joo, siis tämä ajan haastehan on semmoinen tässä osallistumisessa, vaikuttamisessa, että se täytyisi niinku tehdä varsin selväksi, niinku, kun erilaisia asioita keskustellaan nuorten kanssa ja haetaan niitä. Jos me puhutaan vaikka palveluverkkoratkaisuista, niin ne nuoret, jotka siihen vaikuttaa, niin jos tehdään lukion osalta, niin aika aina saattaa olla semmoinen, että pitäisi eskareilta kysyä. Ja se on vähän mahdoton yhdistelmä tietysti, mutta siis tavallaan niinku sen, mitä itse olen yrittänyt aina kuvata niissä, tai ollaan tuo Hämeenlinnassa kuvattu, että nyt on tämmöinen asia kysymyksessä, ja te tähän nyt vaikutatte, te olette nyt kokemusasiantuntijoita, mutta te ette tule koskaan nauttiin tästä, jos tämä tulee päätökseen. Sitten taas on niinku niitä, voi olla tämmöisiä ohituskaista-asioita, jotka on lasten ja nuorten aloitteina tulleita, jotka ohittaa kaikki muut asiat, joilla on vaikka juuri tämmöinen muutaman 10 000 euron rahoitus varattuna. Ja että he todellakin on tekemässä sitä aloitetta ja rakentamassa, ja sitten päätökset tehdään jossakin hyvin matalalla tasolla sillä tavalla, että se aika nopeeta, vaikka nyt ihan virkamiespäätöksenä, ja sitten se päätös tulee tiedoksi, ja sanotaan, että tähän menee 3 kuukautta vaikka, tähän systeemiin. Ja sitten se toteutuu se asia. Että niin kuin tavallaan niitä monenlaisia, samalla lailla se meidän aikuisten elämässä on, että me odotellaan nyt vaikka kylään uutta uimahallia tai jotain muuta, niin yhtä intohimoisesti me sitä odotetaan, mutta saattaa olla, että ei enää jalat toimi, että pääsisi uimaan. Mutta että tavallaan niin kuin sen ymmärtäminen, niin kuin näiden kaikkien muidenkin asioiden ymmärtäminen, niin on niin kuin, olisi niin kuin äärimmäisen tärkeää. Ja sitten se meidän taas aikuisten pitäisi ymmärtää tosiaan se lasten ja nuorten niin kuin käsitys tästä elämästä ja ajasta. Ja siinä, niin kuin tuossa Mervi sitä aluksi sanoi, mainitsi, että pitäisi taas mennä vähän taaksepäin asettua. Kyllä sen sieltä löytää sen oman 15-vuotiaan sielunsa. Että mennä sinne ja miettiä, että kuinka hätästä silloin asiat oli. Ja pohtia ja palata siihen. Että se on mun mielestä äärimmäisen tärkeää, just tämän aikakäsitteen niin kuin yhdessä pohtiminen. Tämähän on vähän sama asia, mitä Päivikö se oli, joka sanoi, että jos sen lapselle on kokemus siinä arjessa, että häntä kuullaan, sehän tulee monesti aivan pienistä asioista, niin silloin se tulee se kokemus myös niihin suuriinkin asioihin helpommin ja tavallaan hänellä on se luottamus siihen, että kyllä mun sanalla on ja mun eikä välttämättä edes sanomisella, vaan tekemisellä ja olemisella on merkitystä. Joo. Alkaako päivä olla pulkassa?
Eli tästähän tulee muistiinpanot. Ne on tietysti semmoiset, niin kuin ei niitä ruveta loppuun saakka tuunaamaan. Ne on teille muistin tueksi sitten, että mistä puhuttiin ja mistä vinkkelistä ja minkälaiset teemat. Ja niihin tullaan sitten palaamaan niiden muiden puimaloiden yhteydessä. Haluatko sä vielä sanoa jotkut lopputeesit tässä, mutta ennen kuin sanot, niin tekee mieli kysyä, että tämä oli niin kuin puimala. Ja me aloitettiin nuorista. Ja tällä tavalla näin. Minkälainen kokemus tämä oli teille, koska aina on hyvä viisastua. Haluatko joku sanoa jonkun puimalakokemuksensa? Tykkäsit. Miksi? No, tässä tuli niin kuin puolesta ja vastaan, tai ei suoraan vastaan, mutta kun sitäkin saisi olla enemmän tämmöistä keskustelua, niin enemmän mä tällaisesta tykkään kuin jostain työryhmistä suoranaisesti. Tässä saa niin kuin, jotenkin itsenäisesti ajatella kuitenkin sitten kaverin kanssa sit vähän omasta näkökulmasta niitä omia ajatuksia. Kuitenkin tämän alan ihmisillä on paljon semmoista ideologista ajattelua, sai niin kuin sitäkin tuoda esille. Niin ainakin itse tykkäsin kyllä. Hän tykkäsi. Entäs muut? Sano sinä sieltä vielä jotain. Kiitoksia. Ihan toimiva menetelmä. Heti tässä ruvettiin pohtimaan, että miten hyödynnetään tätä nimenomaan tässä. Niin kun ideoitiin sellaista, että nuoret on ne, jotka kertoo meille jostakin asiasta, mistä haluamme kuulla. Ja ehkä sitten aikuiset on enemmän niitä kuulijoita ja kysyjiä. Että ajateltiin, että tämä on kyllä hyvin testattava. On tätä kyllä Mikkelissä jo käytettykin aikaisemmin. Sen verran, että ei ollut ensimmäinen kerta, että on jalkautunut sinne ja nuorten palveluiden kehittämisessä käytetty ja erittäin hyviä kokemuksia jo silloin. Ja toinen semmoinen hyvä kokemus, että nuoret järjesti, se ei ollut ihan puimalla, mutta poliittisille päättäjille silloin Mikkelissä, niin ennen heidän kokoustaan, niin ne päättäjät, jotka oli siellä paikalla, niin sanoivat, että he ei ole ikinä ollut niin hyvässä kokouksessa, kun he kerrankin kuulivat, mitä oikeasti niin kuin tapahtuu. Joo, mä haluaisin melkein ihan näin lopuksi meidän puolesta kiittää teitä tästä päivästä ja todellakin niin kuin päättää se ihan tähän, että me on koettu kautta puimaloitten, että siinä on, vaikka se on hyvin hienovarainen pieni juttu, että ne nuoret oli tässä ja aloitti. Mä olisin mielellään vielä ihan lopetettukin, mutta he joutu lähtemään, että mitäs he tuumas tästä päivästä. Täytyy kysyä tuolla Hämeenlinnassa. Mutta että tässä on niinku semmoinen jännä, hienovarainen kulttuurinen asia. Me oltiin Timon kanssa monta vuotta semmoisen eurooppalaisen hankkeen kanssa, jossa oli nuoret ja työllisyys. Ja sitten mä olin menossa kaupunkiin X, se ei ollut suomalainen kaupunki. Ja mä sanoin niille järjestäjille, että mä haluan aloittaa nuorista. Että järjestäkää mulle siihen heti alkuun muutama työtön nuori, koska siinä oli työllisyydestä kysymys. Ja sieltä tuli semmoinen vähän semmoinen jäätävä hiljaisuus ensin ja sitten, että voiko niistä aloittaa, kun ei tiedä mitä ne sanoo. Siis semmoinen vähän niin kuin pelko, että se voi lähteä lapasesta, nehän voi sanoa ihan mitä tahansa, kun annan ne siihen eteen ja minä kysyn. Minä sanoin, että ei ne valmistaudu mitenkään, minä kysyn heiltä jotain ja niistä aloitetaan. No sitten ne kuitenkin suostui siihen, ne menivät tämän pelkokynnyksensä yli. Siihen tuli niitä nuoria ja siis aivan mahtava niin kuin viritys siihen päivään. Se jengi, joka oli säikähtänyt sitä etukäteen, oli sitä, että ei, me tehdään tästä lähtien aina näin. Eli
Mitä sä Timo vielä? No sanoisin vielä näin, että toinen näkökulma tässä on se, että me tuodaan avoimesti esille erilaisia näkökulmia. Niin se mitä dialogi opettaa minusta on se, että erilaisuus on voimavara. Ja mä uskon, että sillä on, niin kuin, voisiko sanoa näinä aikoina, universaalia merkitystä. Joo. Hmm. Kiitoksia tästä päivästä. Kiitos, ei minullakaan tässä sen kummempia. Kiitos vaan, hyvää kotimatkaa.